No niin, morjens kaikille. Katso tällä hetkellä Billiard Lovers ja Guest Room. Tervetuloa. No niin, intro on nähty ja meillä on täällä tänään vieraana 5-kertainen snookeri Suomen mestari, 3-kertainen Kaisan Suomen mestari, monta SM-mitalia myös poolissa ja lukuisia RG-voittoja. Eurosportin ääni Ville Pasan. Tervetuloa. Morjens, kiitos, että on saatu tulla tänne. No ihan mahtavaa, että vihdoin niin pääsitte. Ja sitten meillä on Olli Muotka Mikkelistä, niin kuin itsekin, näkyy myös tuolla. Ja me voitettiin joukkueen SM samassa joukkueessa ja SM-hopeita, RG-voittoja myöskin monta. Ja aika todella hyvä allround-pelaaja, pelaa snookeria, pyristä ja kaikkea mahdollista. Ja myöskin hyvä golfissa. Ja niin aloitetaan vähän jutustelemaan ja syy, minkä takia mä halusin, että tulisitte meille, oli tietysti se, että me voitettiin yhdessä mun ensimmäinen Suomen mestaruus ikinä. Ja myöskin Ollilla ja pelattiin samaan aikaan Helsingin biljardikerhossa HPK:ssa Alppitalossa. Ja oli ihan mahtavaa, että päästiin pelaamaan. Ja mäkin olen ollut semmoinen, että mä en hirveästi ole niin kuin ikään kuin kalastellut tai metsästellyt sellaisia niin kuin huippupelaajia joukkuekisoissa. Et mä oon melkeinpä mennyt aina pelaamaan, jos joku on pyytänyt, huolimatta siitä, kuka pyytää. Ja kyllä nyt tietysti tämän tasoisten kavereiden kanssa niin ei voi muuta odottaa. Mutta mitäs Ville? Sä pelasit HPK:ssa, niin kuin totta kai Ollikin. Ja sä muutit Mikkelistä sitten pelaamaan joskus vajaa 10 vuotta sitten muutin Helsinkiin. Joo. No, silloin mä menin tuohon Metropooliin aika lailla. Elikkä te tapasitte siellä ekan kerran? Joo, muistaakseni joo. Kyllä se me siellä varmaan ekan kerran tavattu, eikä me jossain kisossa nähty sitä ennen. Hyvin mahdollista. Mutta Olli jäi ehkä enemmän mieleen kuitenkin sieltä toiselta linjalta. Niin. Silleen niin kuin ensimmäisen kerran, että voi olla, että jossain kisoista tavattiin aikaisemmin. Olitteko te pitänyt mitään yhteyttä sitten, kun sä liityit HPK:hon? Joo, siis kyllä. Eli Alppitalolle aloit käymään siinä. Joo, ja kyllä me silloin Metropoolin aikaakin jo koodailtiin pelipäiviä ja käytiin pelailemaan. No niin. Mulle vaan jäi semmoinen hyvä niin kuin ajatus siitä, mä en tiedä pitääkö se paikkansa. Kun tulit HPK:lle silloin, niin huomasin, että aika tiivisti pelasit Villen kanssa. Joo. Kyllä me pelattiin paljon. Ei siellä oikein ollut sellaisia niinku... Tai oli, mutta Ville nyt oli semmonen niinku, ketä halusi haastaa ja pelaa sen kanssa. Sitten sai niinku parhaan reenivastuksen. Kyllä. Ja oikeastaan myöskin yksi pointti on siinä just, että minkä takia kannattaa haastaa NS parempia pelaajia tai kovia pelaajia ylipäätään, että silloin saattaa kehittyä, koska ei mennyt ihan hirveän pitkään. No ei sä, mennyt. Niin pelasit paljon Villen kanssa, toki totta kai pitää olla hyvä pelaaja muutenkin, että sinne kultsalle pääsee tai SM-finaaleille pääsee, mutta silloin pelasit paljon Villen kanssa, mikä varmasti niin kuin osittain edesauttoi sitä, että pystyi pärjäämään. Joo, sitä. Kyllä, kun näkee, mitä Suomen huippu tekee pöydällä, niin se helpottaa omaakin tekemistä. Kyllä. Eli hakeutukaa ihmisten pari, ketkä on todella hyviä pelaajia, jos te haluatte pärjää kisoissa, niin se on varmasti yksi ja ehkä jopa ainoa keino, miten kehittyy. Mitäs Ville? Mitäs sä otit, niin kun Olli, no totta kai varmaan olette ihan hyviä kavereita ja mielellään pelasit Ollin kanssa, mutta mitä sä näet Ollissa sen kehityksen? Ja varmasti siinä jollakin tavalla
huomaa sitä, että ensin kun alkaa pelaamaan, niin ehkä toinen on jonkun verran enemmän alta vastaan, ja sitten kun pelataan enemmän ja enemmän ja enemmän, niin se saattaa tasoittua jossakin vaiheessa, kun tuntee toisensa, niin mitä sä ajattelet tästä, just mitä mä äsken sanon, että millä tavalla se, niin kuin, se peliäly ja pelitaito kehittyy, kun pelaa paremman pelaajan kanssa? No se on itse asiassa just näin, mitä sä sanoit, ja Ollis täytyy sanoa se, että hän toimi myös, tai menee molempiin suuntiin tämä juna, että hän toimi mulle melkoisena kirittäjänä. Että se tuli selväksi, kun ensimmäisiä kertoja Ollin kanssa pelattiin, että on äärimmäisen lahjakkaasta kaverista kyse, mikä taas sitten helposti kehittää sitä omaa peliä, koska Olli oli heti niin kuin näki, että on erinomainen pelisilmä kaverilla, ja sitten se pitää tarkentaa sitä omaa peliä, että siinä ei sovi lähteä huitomaan ollenkaan. Että siinä 2018-2019 se kausi, niin me pelattiin Ollin kanssa itse asiassa aika paljon, kerran 2 viikossa, mikä tänä päivänä on jo aika paljon vanhalle miehelle. Niin se oli ihan selkeästi mun paras kausi, ja siitä voi ihan suoraan heittää hyvän kiitoksen tai ison kiitoksen Ollille, koska silloin saatiin paljon hyvätasoisia pelejä aikaiseksi. Kyllä. Sä oot kuitenkin semmonen, että sä et hirveästi jännit. Ei, mulla on semmoista oikein ollenkaan semmoista niinku tuu semmoisia tiloja. Hyvällä tavalla, mutta ei tuu silleen, että kipsaisi sen takia, että tulee niinku se paine. Joo, sen huomaa, että sellaista remseitä hyvää peliä niinku. Koko ajan. Ehkä joku oman tekniikan kanssa mä huomasin, no että välillä tullut sanomaan mulle kesken kisa, että miten mun pitää lyödä. Sitten mä teidän, sähän lyöt hyvin ja nyt tänne mennään vaan. Että... Se on ehkä se, kun ei ole ikinä siihen keskittynyt niin, että on mennyt vähän silleen, että mikä tuntuu hyvälle. Onko siinä sitten joku siinä niinku tekniikassa, mikä sua häiritsee? No mä en ole ikinä sitä oikein miettinyt, enkä mä mene samalla lailla aina siihen lyöntiin, että mä saatan mennä ihan miten sattuu. Aivan. No, mutta pallot menee pussiin kuitenkin. Niin. Ei kaikki muutkaan huippupelaajat, niin ei niillä ole samanlainen tekniikka. No ei. Lähellekään. Tulisiko jotain snookeripelaajaa mieleen? Tarkoitatko siis sellaista, joka ei niin kiinnitä huomioon tähän niin tekniikkaan? No Ronnie O'Sullivan nyt tulee päällimmäiseen. Että välillä ainakin musta tuntuu se, että okei, hänen pelinsä näyttää telkkarissa usein samalta, mutta hän on tosi tosi tarkka näissä kaikissa asioissa. Niin hän itse sanoi, että kun se ei tunnu hyvältä ja tämä ei tunnu hyvältä ja tekee 500 sarjaa paras 9 peliin, niin se on vaikea, niin kuin, se on vaikea ymmärtää sitä, että se niin kuin joku tökki. Mutta mä tiedän kokemukset sen, että kun monesti on itsensä pahin vihollinen, kun taas itse huomaa jonkun tekniikkavirheen, niin se jää vaiva. Ja se taas ei helpota yhtään sitä pelaamista. Aivan. Et sit on joskus, kun on ollut oikein niin kuin pahasti korvien välissä se niin sanottu tekniikkavirhe. Sä yrität katsoa jostain striimistä jälkikäteen, että miten se niin kuin näkyy, kun se tuntuu niin kuin tosi huonolta, puristaa keppiä ja sun muuta, niin siinä striimillä ei enää mitään. Että se ei niin kuin auta yhtään, että yrittää katsoa taaksepäin. Mutta joskus, jos se menee pahasti korvien väliin, niin sitten on kyllä itsensä pahin vihollinen. Se on ehkä pahin, kun rupeaa itse kesken pelin niin kuin miettiä sinne. Just tämä. Se ajoitus siihen lyöntiin menee ihan sekoiluksi niin sanotusti. Joo. Mites mikä oli sun eka ärkeen voitto? Sulla joitakin niitä on. Taisi olla Kotkassa, olisiko ollut 2017. Laittakaa kommenttikenttään, jos ollaan väärässä, mutta kuitenkin. Ja sitten SM-finaalit oli... 2018. 2018, joo. Kyllä. Mites missä pelasit ensimmäisen kerran? Biljardia. Mikkelin nuorisotalolla taisi olla. Tai ensimmäisen kerran taisi pelata iskakaa Sotkulla Mikkelissä. Jos joku tiedä mikä on Sotku, se on Karkia Lammella. Armeijan erittäin hyvä kahvi, mihin ei enää pääse. Missä ei on oikein pääse, hyviä niin kermamunkkeja. Kyllä. Ja oikeastaan pitää ihan sanoa, että Rautiaisen Markokaan me oltiin samaan aikaan Intissä. Pelattiin 4 peliä. Sodassa pikkupöydällä. Oli pullaa ja munkkia pöydät täynnä. No niin. Joka ikinen päivä melkein. Se on ihan hyvä. Entäs Ville, mikä on eka paikka, missä pelasit? Siis ihan ensimmäisen ihan kerran, kun on ollut. Se on varmaan ollut niinkin eksoottisessa paikassa kuin Torniossa Keilahallilla. Kaisa pöydällä. Okei. Mustaa 8 ja 8 sinne, mihin viimeinen. Eli niin kuin Lappi. Joo, voin sanoa, että ne pelit kesti. Ihan varmasti, kyllä.
Mutta se oli tosiaan, mä muistan, se oli Kaisapöytä. Mä oon ollut silloin joku 10, 11 vanha. Siellä oli mun silloisen oikein hyvän ystävän serkku asui siellä. Ja he olivat menossa häntä sinne tapaamaan ja pyysivät mut sinne mukaan niin kuin kaverina. No minä sitten lähdin sinne mukaan, oli joku talviloma viikko silloin menossa, niin silloin tosiaan ensimmäisen kerran koitin. Mites nykyään snookerissa täällä jonkun verran pelataan Suomessa ja Robin Halki on innostunut pelaamaan jonkun verran RG-kisoja täällä, mutta minkälainen treenimäärä sulla oli silloin, kun sä pelasit aktiivisesti snookeria viikkotasolla? 5-8 tuntia päivässä, joskus pitempäänkin. Aika moista. Ja nimenomaan Robinin kanssa me saattoi olla jopa 12 tunnin settejä. Morjens. Joo, se oli kivointa, mitä mä tiesin. Ei se väsymys tuntunut missään. Ja seuraavan päivän uudestaan. 12 tuntia. Joo, ne oli kyllä, nyt kun miettii, niin huhhuh. Jalat huutaa hosia. Mutta ei silloin, niin kun se oli tosiaan, en mä tiennyt mitään kivempaa. Niin se meni ihan niin kuin melkein itsestään. Ja tää oli Ritzbillerissä. No tää oli itse asiassa tuolla Ratakadun Snooker Centerissä, sitä ennen Oulunkylän Snooker Centerissä. Ja ajoittain Robinin isän salilla Vapaalassa tai Malmin kartanossa. Aivan. Elikkä siis... Eikö Aki Kauppisellakin ollut jotain tekemistä tämän snooker-salihomman kanssa? Joo, hän isänsä Karen kanssa aikoinaan snooker-sentterit perusti, ja kun mä itse asuin Oulun kylässä, niin sinne ostarin yläkertaa laittomat puhtaasti snooker-salin pystyyn, missä oli muistaakseni, oliko 10 vai 11 täysmittaista snookeria ja 3 pienempää snookeria, eli 10-jalkaisia. Vai iso oliko 9-jalkaisia? Joo, oli todella iso. Ja heillä oli niitä monta, ja se tuntuu tänä päivänä niin kuin todella hurjalta, että heillä on ollut yhtä aikaa niin kuin Suomessa 50 täysmittaista snookeria. Kyllä se huimalta tuntuu. Aikamoista. Mutta siitä sitten, kun Ratakadun Snooker Center meni kiinni, niin sen jälkeen vuodesta 1996 eteenpäin, niin Ritzbillerissä. Ja se olikin jo... kunnostautunut snookeri, olet välillä pelannut. No välillä on käynyt. Yhdessä vaiheessa oli, että kävi joka vuosi yhden divarikisot pelaamaan. Joo. Se on välillä ihan mukavaa. Se on. Itsekin tykkään kyllä. Välillä joku kohtaus tulee. Saa jonkun pallon pussiin, mutta on mulla kaksosainen hieno satasen keppikin. Mm-hmm. Toimii erittäin hyvin. Se on hyvä olla, niin ei tarvitse seinäkepillä pelata. No. Kyllä pitää olla päkissä. Keipakot ja renselit ja vehkeet. Olli, mitäs Mikkelissä, mä olin muuttanut Mikkelistä pois silloin, kun sä aloit pelaamaan jo. Sen verran olen iäkkäämpi ihminen kuin sinä. En myönnä olevani vanha, mutta kuitenkin, niin kenen kanssa pelasit silloin siellä? No silloin junnuvuosina aloitettiin pelaa. Semmoisen kuin Santeri Halinen pelasi ennen ihan mestistä puulissa ja oli kyllä ihan hyväkin puulipelaaja sillä tasolla. Ja sitten siellä KCM:llä Iivosen Jussi, Kyhyräisen Joni, Salomaan Jussi, Pylkkäsen Lasse. Sitten tuosta Kaisaa joskus Raskin Roope, Hormin Teemu. Ihan niin kuin ne oli Suomen kärkipää pelaajia mun mielestä silloin. Itse asiassa mä Kyhyräisen kanssa nähtiin tuolla venemessuilla. Se myy tuollaisia vesiurheiluvälineitä. Joo, näin mä oon ymmärtänyt. Oliko vielä, eikä ole mikään maksettu mainos tääkään, joku vesiurheilu.fi muistamisen. Tosi hyviä vempeleitä. Vempeleitä ja Roope nyt totta kai kans tuttu nimi ja moni muukin heistä. Joo. Mutta miten sitten Helsinki, milloin? No vajaa 10 vuotta mä en tarkalleen sitä muista, mutta silloin muutin. En mäkään muista, milloin mä muutin Helsinkiin. Nämä vuosiluvut on vähän, niin. Vähän hakusessa mullakin, mutta joo. Moni muuttaa PK-seudulle
Moni kyllä muuttaa takaisinkin Mikkeliin. Aika moni joku luokkakaveri esimerkiksi on muuttanut Helsinkiin ja asustellut täällä sitten täällä päin. Joo, on täällä se harrastusmahdollisuus niin paljon parempi ja itsekin elää harrastuksia kautta. Kyllä. Sitten aina tuolta reissaaminen kaikki paikkoon. Mites golfi? Saat aika hyvä pelaa kanssa golfi. No joskus tuli pelattua paljon sitä, nyt on ollut tauko. Kyllä. 4 vuotta tauko. Entäs sitten Ville? Miten sä päädyit Eurosportille juontaa? Jos ei siis, anteeksi mä vielä sanon, että jos ei nyt joku tiennyt, niin Eurosportilla siis on Aki Kauppinen ja Ville Pasanen ja molemmat tietää snookerista hyvin paljon, niin Ville on siellä juontamassa teidän iloksi ja meidän iloksi. Tiino, se lähti siitä, Akihan, Kauppisen Aki oli siis ollut vuosia jo nimenomaan Eurosportilla selostamassa ja mä sitten joskus 2004 kysyin Akilta, että ota mut joskus sinne niin kuin kommentaattoreksi, jos se olisi mahdollista. Ja Aki sanoi, että no hän sitä selvittää ja siihen aikaan vielä, niin kuin nykyäänkin on aika harvoin kahta miestä kopissa snookeria selostamassa, että sille ei ole nähty varsinaisesti tarvetta. Että joskus Robin on ollut Akin kanssa maailmanmestaruuskisoissa, hän on ollut Akin mukana kommentaattorina, niin se ei ollut niin kuin mahdollista, mutta Aki sanoi, että hänellä oli aika paljon niitä hommia, niin hän niin kuin mielellään pitäisi välillä vähän vapaatakin, kun joskus niitä tuli ihan viikkotolkulla. Nykyään varsinkin tulee niin kuin ihan viikkotolkulla, että yksi loppuu, niin uusi kilpailu alkaa, niin hän sitten ehdotti, että jos mä voisin häntä välillä vähän tuurata iltavuorossa niin kuin selostushommissa. Ja sitten 2005 tammikuussa Masters-turnauksessa olin Akin. Silloin olin kommentaattorina vähän niin kuin harjoittelussa ja sitten seuraava kisa oli sitten huhti-toukokuun vaihteessa, oli noin maailmanmestaruuskisat Crucible Theatre Sheffieldissä, niin silloin tein puolivälieristä finaaliin itsekseen ja voin tässä sanoa, että yksikään pilleripeli ei ole koskaan jännittänyt yhtä paljon kuin se jännitti. Et silloin meinas mennä kyllä joka ikinen tiehyö tukkoon, kun se mikki aukesi. Mä en unohda, joka ikinen sydämenlyönti kuului täysiin korviin. Mutta siitä se lähti. 2005 oli mun ensimmäinen niin kun selostus. Ja nyt siis, niin kun jos Akilla on vaikka, Aki tarvii vähän vapaata, koska tosiaan näitä kisoja on niin paljon, niin mä oon sitten tuuraamassa, tai jos tulee kahdelta kanavalta, niin Aki on sitten siellä valtakunnallisella kutoskanavalla ja mä oon itse Eurosportilla. Niin. Se on aika kiva, että se kutonen on alkanut näyttää. Mä nimittäin siis just puhuin tästä aiheesta. Mä huomasin netissä jonkun katsotuimmat TV-ohjelmat, kanava 6, niin taisi olla melkein 10 katsotuinta ne snookeri. Joo, se on ollut ihan mahtavaa huomata toi ja sen on moni muukin huomannut nimenomaan, että tuolla sosiaalisessa mediassa jakanut nämä katsojaluvut. Kyllä. Se on ollut todella hienoa. Plus sen mä oon huomannut, että seuraajamäärä, yleisö kasvaa koko ajan. Että kyllä. Huomaan tuolla eri keskustelupalstoilla, huomaan eri nimisten ihmisten itselleni tuntemattomien lähtötekijöiltä ja tuntemattomien ihmisten niin ottamaan kantaa eri lyönteihin, eri tapahtumiin, eri peleihin. Ja se on aivan upeata, koska ei tässä nyt ihan älyttömän kauan aikaa ole, kun käytännössä nämä keskustelut käytiin sellaisten ihmisten kanssa, jonka mä tunsin etunimeltä. Kyllä. Siis mulla on jotain niin kuin kavereita, ketkä ei pelaa, tullut puhe biljardista, niin siis oikeasti moni, ei ole vain yksi tai kaksi, vaan siis useampi sanon, että hänen vaimo kattoo snookeria. No. Vaikka ei se mies itse pelaa. Sitten jotkut vanhukset. Sitä olisi kiva vaan seurata. Joo, kyllä. Jotka ei ole ikinä koskenut biljardiin. Niin. Mutta se on hieno siis huomata, mikä on ihan siis niinku taivaan tosi, että se ei ole mikään marginaalilaji. Siis harrastajia löytyy maailmassa niinku pilvin pimein. Jos tuosta kadulta nappaa 10 ihmistä, niin ihan salettiin pitkälti yli puolet on joskus koittanut bilistä itse. Joo. Vaikkei nyt mitään kilpailu, mutta kyllä. Siis on koittanut keppiä kädessä ja pallo. Ja toinen juttu, mikä on ollut hienoa tuon laajan televisiotarjonnan kautta, se, että mä itse tykkään seurata snookeria. Mä katson välillä jopa viikkokisoja ja sit mä oon katsellut paljon Joensuussa on semmoinen kuin Snooker Alliance. Heillä on todella upea snookerklubi siellä ja heillä on välillä YouTubessa sitten ihan omista peleistään, heillä on striimi päällä. Niin mä saatan sieltäkin vähän katsella ja hyvin näkee pelaajista
jota mä en välttämättä koskaan tavannut, niin selkeästi on telkkarista katsottu, kun sinun on hiottu sitä lyöntitekniikkaa. Okay. Niin on otettu mallia, mikä on muuten, mitä suosittelen kyllä kaikille sitten, että sieltä kannattaa vähän apinoida niistä isojen poikien peleistä, niitä lyöntitekniikoita ja niitä, että sitä kautta oppii yllättävän paljon, kun vaan seuraa huippujen pelejä. Joo. Joo, siihen aikaan kun itse aloitti pelaamaan, niin ei ollut minkäännäköistä mahdollisuutta oppia mistään. Mm. Ei mistään. Joo. Et se oli aika sellaista niinku kauhomista. Ja Suomessahan nythän täällä on hyvät mahdollisuudet saada opetusta. Tuolla on paljonkin eri kaupungeissakin, on ihan niin kuin Suomen Bileriit on virallisia valmentajia. Mm. Ja sitten on, ja heillä on ihan hienoa teknologiaakin jollain käytössä, että näistä pelaajista, joita välttämättä ole koskaan tavannut, niin selkeästi näkee, että ovat ottaneet näitä oppitunteja. No. Suosittelen. Kyllä. Mitä enemmän kehityt, sitä kivempaa sitten vielä tulee. Joo, kyllä. Ja myös ärsyttävämpää, jos haluaa. Kyllä, joo. Ja se on se kääntöpuoli. Varsinkin kun uskoo, että nyt on kaikki tikissä. Onko Ollilla mielessä joku raskas tappio? Nyt kun tuli tästä kääntöpuolesta puhe. No ei nyt ihan tässä tule kyllä mitään mieleen. No ehkä se 2018 uuden S-finaali. Ketä vastaan se oli? Lindbergin Marko. Joo, sekin oli aika... Tapasin kaverin, ekan kerran asuttiin Oittaalla. Hän oli mä olin ikään kuin Oittaan kartanossa talkkarina. Tein maalaustöitä siinä sivussa. Se on pitkä tarina, mutta kuitenkin niin Marko tulee muuttaa tavaroita sinne sisällä. Mä en ollut koskaan nähnyt kaveria. Ja sitten siinä jäätiin juttelemaan ja tuli puhe Biliksestä. Sitten sanoin, että hän pelaa Kaisa. Mä en etkä pelaa. En mä koskaan kuullut susta kukaan. Mm. Itse olin just aloittanut pelaamaan silloin niin kuin uudestaan. Missä kisoissa hirveästi vielä ollut käynyt. Oli just nämä Kotkan MM:t tulossa. Missä oltiin samaan aikaan karsinoissa Lappeenrannassa. Hän lähtee sinne pelaamaan. Ja mä olet, okei, no kiva nähdään siellä. Vähän niin kuin, en nyt naurannut, mutta oli silleen, että joo, kyllä, mikäs mies tämä oikein on. No, kaverihan sitten voitti Suomen mestaruuden ja maailman mestaruuden. Että semmoinen kaveri oli. Ei jäänyt epäselväksi. Ei jäänyt, joo, kyllä. Mä pyörittelin päätä, vaikka sai jonkun itsekin 60 sieltä tehtyä, mutta pelas kyllä hyvin. Joo, eikä... Mä oon ensimmäisen kerran Riksun tavannut jossain Hyvinkään kilpailussa vuonna Miakka ja Kilpi 2000-luvun aika alussa, 2004-2005 tällaista aikaa, niin ei kyllä niin kuin pelitaidot oli tiedossa, että Riksu on ihan hirveä tykki tossa Kaisa Bileriissä. No. Mä en ollut pelannut ollenkaan, mä olin varmaan joku 15 vuotta silleen, että mä ollut Kaisaa pelannut, ja en mä tuntenut ollenkaan kukaan Mutta niin oli Riksukin. Niin. Ja hän ei pitkään aikaa käynyt ja sitten yhtäkkiä, ei tosin varsinaisesti yllättänyt meikäläistä, mutta sitten voitti melkein kaiken, mikä liikkuu. Joo, kyllä. Kovaa ja tarkasti. Mm, kyllä, erittäin. Ja mukava sälli. Niin. Kyllä. Nyt se ei pidä paikkaansa ehkä. Elikkä tämä on se. Tuolla hyökkää Kaisa. Tässä oli kauhean paikka tämän puolella. Ui, aika siisti. Aika siisti. Tämä oli muuten tosi vaikea pallo. 21-15 muolille ja tuosta pääsee aika vapaasti tärättä. Kaisa keskeen nakki vaali punaiseen ja punainen peliin väkisin vähintään valkoisen päälle. Juuri näin. Tässä tuli se virhe. Hieno pallo. Nyt mä lähdin lyömään sitä valkoista, kun mä ottanin lyödä tuota punaista. Mutta on niin tyypillinen tilanne, kun tämä on niin helppo määritellä tästä, mitä sun pitäisi lyödä, kun ei ole itse lyömässä. Toisaalta voi myös sanoa, että jos olisi lyönyt valkoisen pussiin, niin... Niin, saa sama asia. Tämä tilanne kiertoi, valkoinen jää just alle ja siitä Lindberg tekee tulee yli 53. Tiukka päivän jälkeen, tosi tiukkaa matsia. Mikke Ström, 75. Tuo tilanne on mielessä välillä. Kyllä. On niitä tilanteita monilla muillakin. Aina välillä mielessä. Mm. Se kuuluu peliin. Kukaan ei voita kaikkia
Se on Kaisassakin, kun se on niin pienestä kiinni, että se on, mitä saa no se on, tänne se mahdollisuudet hyväkseen, mitä saa. Se on todella pienestä, niin se on. Niin, tossakin toi nakki päin tuota pinkkiä, Kaisa. Ihan eri, aivan eri tilanne. Tää ehkä jos saa sit lyödä riskillä punaista. Niin, niin, kyllä. Niin ja tässäkin, kyllä. Tässäkin tuli muistaakseni aika hyvä nakki. Kyllä no. Vain, mitä tapahtuu. No ei ihan maksimi, vaikka hyvä jalkakylänsä on. Tällaista on Kaisa. Kyllä. On raaka laji. Niin kuin kaikki muutkin urheilut. Se on niin pienestä kiinni se voitto tai tappio. Pippelillä hyvä pallo. Pistukkaa saa kaverille voi jättää ja sinne paljon. Kyllä tää on. Ei kun kisa. Tää on Pippelillä hyvä pallo. Kyllä. Katsotaan tää lyönti vielä. Meneehän se. Chup. Kyllä näin. Juuri näin. Jotenkin. Ja päälle. Se oli riksu. Niin. Toi. Just tollaiseen paikkaan joku SM-finaali kontra. Kyllä. Kaverit vähän keulilla. Mulla on ollut tapana kysyä, en tiedä tuntuuko tyhmälle, mutta siinähän tuntuu, mutta onko joku semmoinen asia, mitä muut ei tiedä susta? Mikä kehtaa sanoa? No harva tietää esimerkiksi, että mä oon maisterismiehi. Maisterismiehi? Kyllä. Maisterin paperit, muistaakseni vuonna 1985 olisiko ollut. Okei. Okay. Ensin tietenkin kandi ja sen jälkeen maisteri. Kyseessä on siis uimamaisterin paperit. Aivan. Tuo oli muuten aika hyvä. Tuo oli ihan hyvä. Tai oli hyvä kyllä. Miten se oli? No ei mulla tuo oikein kyllä mitään mieleen. Kyllä minusta aika lailla kaikki tietää, että on niin puhelias mies. No mutta mä tiedän, kun ollaan Mikkelistä, niin me odotellaan sitä vähän aikaa, niin sä voit sitten. Seuraavan kerran kertoa sen. Joo, näin. Kaikki tietää, mitä Savonlinnasta sanotaan. Itelle ehkä, mä en ole siis tosiaan sen jälkeen en ole Kaisaa pelannut kuin pari SM:ssä sun kanssa menestyttiin, enkä silloinkaan ollut pelannut kyllä. Mm. Mutta sä olit niin hyvä, sen takia me voitettiin. Mä sain pari palloa pussiin, mutta vaatimatta. Nyt tuli uusi kipinä mulle Kaisaa. Ihan oikeasti, vilpittömästi ja aidosti. Voin sanoa. Tässä on nimittäin mun Kaisa keppi. Ja mulla oli puusafti. Ja nyt on hiilikuitusafti. Meidän yrityksen Dominos Kiussin hiilikuitusafti. Puolivahingossa tuli tää safti. Tää piti olla 12,4 millinen breikki keppi, siis puuliin. Mm. 30,5 tuumainen. Pyysin Korkan Markoa tekemään mun keppiin sopivan kierteen. Siis puttihan Markon tekemä, mun tekemä lehtikulta krippi. Muuten Markon tekemä, niin käy täydellisesti. Kolmena päivänä käynyt pelaamassa ja tuntuu ihan mahtavalta. Ei juurikaan ennakkoja. Menee tosi hyvin. Sopii myös puuliin, kun löi äsken tossa, niin tuntuu hyvältä myös puulipäivä. Joo. Se on eikä tarvii puheisiin uskoa, mutta jos tuntuu, että haluaa testaa, niin olkaa muuhun yhteydessä, niin voitte muodostaa ihan oman mielipiteen siitä, että hei jätkät ja pelikaverit, ystävät, kiitos haastattelusta. Oli tosi kiva, että pääsitte käymään. Nähdään ehkä pelikentillä, kuka tietää. Näin teemme. Morjens teillekin ja seuraavaan kertaan. Moi moi! Moi!